Suomen tunnetuin jalkapalloareena, mutta ajat muuttuu. Tästä pitää tehdä ehdottomasti vielä jatkossa parempi. Urheilutapahtumat, urheilu kilpailee ihmisten ajasta. Että perheellä on paljon mahdollisuuksia tehdä, että on, ja sitten tuo televisiosta vaikka mitä, niin kyllä se asiakaskokemus pitää olla sellainen, että se on alusta loppuun mietitty ja sitten se palvelee sitä, että ihmiset oikeasti haluaa valita tulla. Että pitää olla tarpeeksi syitä, miksi ihminen tulee. Et niin kuin mä itse mietin, että mitä se pitäisi olla seuraavalle sukupolvelle, vaikka asiakaskokemukseen, niin onhan selvää, että eihän, tämä on rakennettu joskus aikoinaan ja ihan hyvin, mutta täällä tuulee, täällä sataa ja ihmiset ei pääse itse osallistumaan älylaitteiden kanssa siihen mukaan. Ja se on ihan varma asia, että seuraava sukupolvi, niin ne haluaa elää sitä tapahtumaa, ne haluaa ilmaisen wifin, ne haluaa niin, että ei ole kylmä, ne haluaa elää sitä ottelutapahtumaa ja osallistua siihen. Helppo tulla, helppo ostaa liput, tietää jo vaatetuksesta lähtien, että siellä ei saada vettä niskaan ja muuta. Et nämä on niin sellaisia perusasioita, jotka pitkään ensiksi rakenteellisesti tehdä ja sitten lähteä kehittämään hyviä kumppanien kanssa sitä, että mitä siellä tulee. Ja mä itse uskon, että jatkossa meidän pitää pystyä paljon enemmän tarjoamaan tätä pelkästään sen pelin lisäksi. Että se ei riitä, että joskus on ollut se tunnetuin ja modernin pyhättö, koska ajat muuttuu.